No niin, pikkuhiljaa aletaan olemaan täällä päässä valmiita. Muutama henkilö vielä saapuu tuonne yleisöön. Toivottavasti löydätte sieltä vielä istumapaikan. Mutta aloitellaan. Tervetuloa Vaalifaktat eurovaalipaneeliin. Ollaan täällä Linnankosken lukiolla. Ja meillä tosiaan yleisöä löytyy myöskin sitten sieltä striimin toisesta päästä. Eli moikka vaan myöskin sinne ja tervetuloa seuraamaan paneelikeskustelua. Minun nimeni on Jesse Jääskeläinen, toimin eurooppalaisen Suomen asiantuntijana eurovaaleista. Tervehdys puolesta, mun nimi on Krista Kalamo ja mä oon Eurooppa-nuorten järjestösuunnittelija ja myös mukana tekemässä tätä Vaalifaktat-kampanjaa. Ihan lyhyesti Vaalifaktat-kampanjasta kierretään siis ympäri Suomen yhteensä 21 paikkakunnalla ja järjestetään tämmöisiä poliittisia debatteja ja keskustelutilaisuuksia aina nuorista aikuisiin ja ollaan tänään sitten Porvoossa. Huomenna ollaan puolestaan Espoossa ja lauantaina ollaan Vantaalla. Ja
päästäänkin sitten aloittelemaan pikkuhiljaa meidän keskustelua ja tervetuloa vielä muillekin, jotka sinne yleisöön kävelevät. Toivottavasti löydätte sieltä jostakin vielä paikan. Otetaan ihan alkuun. Me esitellään tässä, että ketä meillä on täällä paneelin lauteilla. Ja sitten päästään itse kysymysten pariin. Eli meillä on täällä melkoinen rivi eri edustajia ja ehdokkaita. Meiltä löytyy Riku Eskelinen keskustalta. Sitten meillä on Tomi Kotkanen SDP:stä, Mia Haglund vasemmistoliitosta, Pikka Uliin vihreistä, Pirkko Ruohonen Lerner perussuomalaisista, Frida Siegfries RKP:stä, Janika Takatalo kokoomuksesta ja Esa Erävalo kristillisdemokraateista. Otetaan alkuun ihan tämmöisen muutama tämmöinen lämmittelytaustakysymys. Eli ensimmäinen kysymys on, että mitä olet opiskellut ja mikä olet ammatiltasi? Ja aloitetaan vaikka tästä päästä heti Rikusta. Mä oon opiskellut kansallista liiketoimintaa, mutta ammatiltani on tällä hetkellä ympäristöministerin erityisavustaja ja virkavapaalla luonnonsuojeluliiton kehityspäällikön tehtävistä. Mä oon opiskellut valtiotieteitä, valtio-oppia ja on valtiotieteiden maisteri. Oon opiskellut Åbo Akademiissa ja sitten Katolik Universiteet Lööpin, joka on 15 minuuttia Brysselistä vuoden ajan. Ja nyt tällä hetkellä teen töitä sitten sosiaalipoliittisena tutkijana Helsingissä. Moikka kaikille. Mä oon opiskellut sosiologiaa eli yhteiskuntatieteitä Helsingin yliopistolla. Ja tällä hetkellä mä toimin Pohjoismaiden vihreän vasemmiston pääsihteerinä. Jes, moi kaikille. Pahoittelen, mulla on tämmönen ääni on näin käheä. Mä oon siis vihreiden nuorin Euroopan ehdokas ja mulla on toisen asteen tutkinto. Mä olen nyt kaksoistutkinnon ja mä oon media-assistentti ja ylioppilas. Ja mun ammatti on se, että mä puheenjohdan ruotsinkielistä opiskelijajärjestöä FSS:ssä. Huomenta kaikille. Mä olen opiskellut ylioppilaaksi, sen jälkeen oikeustiedettä Helsingissä ja sen lisäksi olen laskentatoimen opintoja harjoittanut pari vuotta ja myös tietokirjoittamista. Moikka, kiva olla täällä. Mä oon ollut ensin tullut ylioppilaaksi täältä Borgo-gymnaasiumista, sen jälkeen mä lähdin Åbo Akademiin ja nyt mä opiskelen julkista johtajuutta siellä, maisteritutkintoa. Tällä hetkellä mä toimin kuitenkin RKP-nuorten puheenjohtajana täyspäiväisesti. Moikka kaikille! Mä lähdin lukion jälkeen opiskelemaan valtio-oppia ja olen myöskin valtiotieteiden maisteri ja nyt sitten tuore tohtori-opiskelija samasta aiheesta eli valtiotieteistä. Ja mä toimin kokoomuksen opiskelijaliiton puheenjohtajana. Olen Esa Erävalo ja olen ehkä eniten täällä opiskellut. Olen diplomi-insinööri ja sitten Intiassa tein väitöskirjan, tekniikan tohtoriväitöskirjan aurinkoenergian hyödyntämisestä ja lisäksi teologian kandidaatti ja paljon muuta. Ja nykyisin on eläkkeellä päätoimittajan virasta. Kiitos. Tässä olisi vielä toinen tämmöinen vähän jatkokysymys tähän opiskelumaailmaan, eli kysymys heille kaikille, jotka ovat käyneet lukion. Kun olit lukiossa, niin mistä aineista olit kiinnostunut ja tiesitkö jo, mitä haluat tehdä tulevaisuudessa? Ja otetaan vaikka sitten toiseen suuntaan sieltä Esasta. No aika vähän sitä tiesi, että mä lähdin, siinä oli 3 kilometrin päässä, missä asuin, niin tekninen korkeakoulu ja se oli kätevintä fillaroida sinne. Mun lempiaineet oli äidinkieli ja yhteiskuntaoppi ja oli aika selvää, että haluan opiskelemaan valtio-oppia. Mun mielestä se on aika hyvin yhdistänyt näitä molempia. Munkin lempiaine on ihan niin kuin Janikan yhteiskuntaoppi ja sen takia mäkin päätin sitten lähteä opiskelemaan valtiotieteitä, mutta mä en tiedä sitä vielä, kun mä olin lukiossa. Mulla on, jos mä nyt muistan oikein, siitä on niin kauan, niin yhteiskuntaoppi, psykologia ja historia. Joo, munkin lempiaine oli ehdottomasti yhteiskuntaoppi. Mä en ole käynyt lukiota, mä kirjoitin vaan ylioppilaaksi. Mutta kirjoitin yhteiskuntaopin nimenomaan sen takia, että mä tiesin, että mä tykkään politiikasta ja haluan tehdä sitä myös ammatiltani joskus. Ja tästä on siis 2 vuotta, että se siitä. Mä kävin englanninkielisen IB-lukion ja siellä mun lempiaineet oli äidinkieli, joka on mulle siis ruotsi.
ja sitten englanti, joka oli mun A2-kieli, eli mun lukiotodistuksessa lukee, että mä oon virallisesti kaksikielinen ruotsi-englanti, niin, sit tota, niin mä ehkä ajattelin, että mä oon ehkä kolmikielinen, kun mulla on tää kuitenkin kaksikielinen tausta, eli suomi vielä sen lisäksi. Mutta mä en siis todellakaan tiennyt, että mitä mä halusin tehdä lukion jälkeen, ja mä hain ensin englantiin opiskelemaan kansainvälisiä suhteita ja pääsin, mutta sitten mä vähän oli vähän epävarma, ja sitten pidinkin välivuoden, ja sitten mä hain varmaan 6 eri paikkaan sen jälkeen, joista mä pääsin useampaan. Ja sitten mä ehkä loppujen lopuksi oli vähän silleen, että meneekö mä opiskelemaan kirjallisuustiedettä vai meneekö mä opiskelemaan sosiaalipsykologiaa. Ja sitten mä valitsin sen sosiaalipsykologian, ja sitten kun mä olin ollut vuoden yliopistolla ja lukenut myöskin sosiologian kursseja, niin sitten mä tajusin, että hei, tämä sosiologia itse asiassa on se mun juttu. Ja sitten mä vaihdoin pääainetta siihen, niin tälleenkin voi tehdä, että vähän etsiskelee ja mietiskelee, ja sitten se löytyy se oma juttu. Mä oon ponnistanut maailmaa sieltä Hangon gymnaasiumista, joka on erittäin pieni lukio, että siellä on noin 80 oppilasta. Sellainen työväen taustainen on ja tota, niin todella ylpeä siitä, että meillä on joskus ollut todella hyvä koulutus täällä Suomessa. Et valitettavasti nämä viime vuodet on ollut sellaista kurittamista ja sellaista, että mä toivoisin kyllä paljon, että me saataisiin nuoria koulutettua enemmän tällä hetkellä. Siellä kun mä olin lukiossa, niin mulla oli kyllä sellainen asenne siinä, että mä tykkäsin paljon tässä niin kuin ihmisyyteen niin kuin liittyvissä aiheista, että historiaa, yhteiskuntaoppia, psykologiaa ja uskonto, ja erittäin kiinnostunut filosofiasta myös. Tällaiset filosofiset aiheet niin pitäisi olla paljon enemmän esillä kouluissa nykyään, että sieltä olisi paljon opittavaa ihmisillä. Joo, mä lähdin 15-vuotiaana kotoa, mä olin vähän hankala perhetilanne, ja tuota, niin, sitten Jyväskylään. Muutin yksin asumaan sinne, tai oikeastaan kaverin kanssa, ja tuota, niin en mennyt lukioon, vaan kauppaoppilaitokseen ensin. Ja tuota, mua kiinnosti käytännössä kyllä ihan kaikki, kaikenlainen, tota, niin mikä, varsinkin mikä liittyy kansainvälisyyteen. Mä toivoin pienenä ensin lapsena, että musta tulisi ulkomaan kirjeenvaihtaja jonnekin tuota, Lähi-Itään tai jotain muuta. No eipä tullut, mutta kaikenlaiset niin kuin kansainväliset kysymykset kiinnosti ihan niin kuin pienestä pitää. Jokainen oppijainen, jos jotain kansainvälistä oli, niin niitä pyrki käymään. Ja sitten sillä tavalla sitten ammattikorkeakoulun lopulta päädyin sitten sen kauppaoppilaitoksen jälkeen lukemaankin kansainvälistä liiketoimintaa. Näin, ja monella siellä tuli yhteiskuntaoppia, mutta toisaalta aika erilaisiakin vastauksia. Tuota, nyt kun on lämmitetty, niin päästään sitten meidän eurovaalikysymyksiin. Tässä vaiheessa tiedotaan yleisöä sen verran, että meillähän on mahdollisuus täällä sitten yleisökysymyksiin. Ja jos teillä on yleisössä kysymyksiä, niin niitä voi tämän keskustelun aikana sillä tavalla viittaamalla pyytää sieltä yleisöstä. Ja sitten me otetaan niitä vastaan heti, kun katsotaan, että on semmoinen sauma. Ja toimitaan sillä tavalla, että kun esitätte kysymyksen, niin kertokaa se sieltä sillä tavalla suhteellisen kovaan ääneen, että kuullaan, ja me sitten vielä toistetaan se, että se kuuluu varmasti myöskin tuonne striimin puolelle. Tämmöinen. Ja tässä jo testattiin hyvin ehdokkaiden lyhyttä ja ytimekästä vastaustyyliä, eli meiltähän löytyy täältä yksi mikki, mikä tarkoittaa, että saatte jakaa nämä puheenvuorot sillä tavalla, että pääsette ääneen tasaisesti ja pidetään ja pitääkää tekin toistani huolta paneelissa, että saadaan tämmöiset hyvät ja ytimekkäät vastaukset. No niin, sitten päästään. Kysytään ensimmäisenä tämmöinen vähän johdatteleva kysymys, että miten päädyit eurovaaliehdokkaaksi? Ja otetaan tuosta keskeltä ensimmäisenä, Vikka Uliin vihreistä. Joo. Mä olen myös kansainvälistä opiskelupolitiikkaa jonkun verran, ja siinä mä huomannut, että meillä on ympäri Eurooppaa aika samanlaisia ongelmia. Meitä huolestuttaa ilmastonmuutos, meitä huolestuttaa koulutusleikkauksia, meitä huolestuttaa ihmisten hyvinvointi, ja nämä on niin kuin yhteisiä ongelmia ympäri Eurooppaa. Ja sitten mä mietin, että yhteisiin ongelmiin mun mielestä pitää myös löytää yhteisiä ratkaisuja. Ja sitten oli yhtäkkiä aika helppoa vastata kysymykseen, että minkä takia halusin lähteä myös eurovaaliehdokkaaksi, koska mä näen, että EU tarjoaa meille ratkaisut tähän, tarjoaa meille foorumin, jossa me voidaan ratkaista näitä ongelmia. Ja mä haluan olla siellä edustamassa meidän ihmisiä ja meidän väkeä Euroopassa, ja mä näen, että meillä ei ole ihan liikaa niitä nuoria siellä, niin sen takia oli myös helppoa itse päättää, että haluaa lähteä ehdolle. Joo, mä siis tosiaan teen tällä hetkellä töitä pohjoismaisten
yhteistyön parissa, eli etenkin Pohjoismaisen neuvoston, jossa just eri maiden parlamenteista, eri parlamentaarikot just kokoontuu yhteen sellaiseen saman tyyliseen kuin joko eduskunta tai Euroopan parlamentti, niin sitten ne siellä käsittelee just niin kuin yhteisellä tasolla Pohjoismaissa just näitä samoja teemoja. Ja senkin takia mä päädyin siihen, että mä en lähtenyt eduskuntavaaleihin ehdolle, vaan mä halusin nimenomaan näihin eurovaaleihin ehdolle, koska just kuten Pikka tässä esimerkillisesti toi esiin, niin nämä nyt vasta on nämä ilmastovaalit, koska se on tosi hyvä kaikki, mitä me voidaan tehdä kansallisella tasolla, mutta jos me oikeasti halutaan päästä siihen 1,5 asteen lämpenemisen pysäyttämiseen, niin se on pakko tehdä kansainvälisellä tasolla, ihan vaan pakko. Ja siinä EU on avainasemassa, niin sen takia lähdin eurovaaleisehdolla. Mummoni sanoi, että pienessä sitä on yhjäistävä, ja siellä, kun tulee sieltä työväenluokan perheestä, niin alkaa ymmärtää näitä epätasa-arvoisuuksia, ja töissäkin mä näen niitä jatkuvasti, kun mä teen yhteiskunnan heikoimpien kanssa, että miten saada niitä kuntoutettua takaisin yhteiskuntaan, niin nyt mä ajattelin siinä, ja moni siellä sanoi, että Tomi, nyt lähdet ehdolle, nyt lähdet sinne kenttään kiertämään niin paljon kuin mahdollista, eilenkin tuli 7-10 kierrettyä tuossa kenttään puhuttu ihmisten kanssa. Eli nyt mä haluan seistä sen niin kuin oikeudenmukaisen yhteiskunnan puolella. Tämä Bernie Sanders herätti mut oikein kunnolla, kun se veti 2016 sen kovan kampanjan Hillaryä vastaan siinä ja puhui siitä niin kuin prosentisrikkaimista, joka tulee niin kuin omista 2030 vuoteen mennessä noin 75% maailman omaisuudesta. Ja tämä on sellainen kehitys, mitä nyt tapahtuu myös Euroopassa, niin mä ajattelin sitten, että meidän pitää tehdä nyt jotakin tällä asialla ja nostaa nämä asiat myös esille, niin että myös toisetkin minun kaltaiset ihmiset voi nyhjästä sieltä tyhjästä ja rakentaa parempaa tulevaisuutta. Joo, mä lähdin politiikkaan mukaan alun perin sen takia, että mä tunsin niin kuin semmoista voimakasta, olin muutettu tuonne Helsinkiin, semmoista voimakasta niin kuin eriarvoisuuden ja epätasa-arvoisuuden tunnetta niihin aikoihin. Musta tuntui, että maailma oli tosi epäreilu paikka. Että töissä näki, miten mä olin silloin vientihuolintatehtävissä, millä tavalla veroja kierrettiin ja tullimaksuja kierrettiin. Ja tuntui itse, että jotenkin niin kuin ei tuntenut juuri, mun omassa tuttavapiirissä tuntui, että siellä ei ollut ketään, joka olisi tienannut yli 2,5 tonnia. Musta tuntui, että oli semmoinen tieto. Tai mulla oli jotenkin tämmöinen voimakas, vaikka Suomi ei ole niin kuin sillä tavalla voimakas luokkayhteiskunta, mutta mulla oli jotenkin semmoinen kokemus oman taustan takia, että tämä ei ole niin kuin reilu. Tämä maailma ja varsinkin ympäristöasiat huoletti rajusti. Ja sitten mä laitoin sähköpostia, kun mä näin semmoisen mainoksen Hesarissa keskustalta, niin laitoin sähköpostia sinne puoluetoimistolle ja kävin 2 tuntia paasaamassa niille, että miten niin kuin, asiat on heikosti täällä. Ja mua pyydettiin silloin mukaan sitten politiikkaan ja lähdin silloin kuntavaaleihin aikanaan ehdolle. No nyt sitten siitä reilu 10 vuotta myöhemmin, niin oli hyvin hämmentävä tuossa eduskuntavaalien jälkeen. Tuli puhelinsoitto Kimmo Tiilikaiselta, joka se alkoi silleen illalla 8 aikaa, että moi, me ollaan täällä kesäarvona saunomassa. Tuon puoluesihteeri Riikka Pirkkalainen ja Juha Sipilä on täällä, että ajateltiin kysyä, että lähdetkö eurovaaliehdokkaaksi. Hän taisi aloittaa silleen, että eurovaaliasia. Mä ajattelin, että Kimmo sanoi itse, että hän lähtee itse ehdokkaaksi. Mutta sitten pyysi mua ja sitten mä olin hetken aikaa, että anteeksi mitä? Että eurovaaliehdokkaaksi, totta kai, niin kuin ehdottomasti. Kiitos. Sitten Pirkko sieltä. Joo, kiitos. Mä oon aloittanut politiikan joskus 70-luvulla. Mä olin kouluneuvostossa. Edustin porvarillisia nuoria. Ja meitä oli 2 jakaumaa silloin. Eli porvarit ja sitten demarit, sosialistit, miten sitä nyt sanottiin siihen aikaan. Ja koulut olivat hyvin jakautuneita 2 ryhmään. Oikeistolaiset ja vasemmistolaiset. Ja siihen aikaan matkusteltiin aika paljon tuolla Itäblokin maissa, että munkin luokalla oli sellaisia kavereita, jotka matkustelivat DDR:ssä eli entisessä Itä-Saksassa ja olivat pikkupioneereita ja osallistuivat kuukausikaupalla niiden leireille, koska sinne pääsi ilmaiseksi matkustamaan yhteiskunnan rahoilla. Eikä tarvinnut sitten olla töissä niin kuin monet muut nuoret joutuvat olemaan töissä. Eli 70-luvullakin pääsi matkustelemaan ympäri Eurooppaa ilmaiseksi yhteiskunnan kustannuksella.
Mä olen sitten 80-luvun puolivälissä lähtenyt mukaan kuntapolitiikkaan ja sitten olen ollut kuntapolitiikassa mukana aina vuoteen 2017 saakka, jolloin päätin, että en enää halua olla ehdokkaana valtuustoon Porvoossa sen takia, että en pysty Strasbourgista tulemaan keskiviikkoiltana kesken täysistuntoviikon näihin valtuuston kokouksiin, koska ne aina haluttiin pitää keskiviikkona, tein esimerkiksi maanantaina, jolloin se olisi ollut mahdollista. Niin sitten mä päätin, että kun en pääse kokouksiin, niin en voi olla ehdokkaana. Et koska ne, jotka äänestävät minua, ne haluavat, että minä olen myös niissä luottamustehtävissä, joihin he ovat minut valinneet. Sitten yli 30 vuotta olen ollut kuntapolitiikassa ja sitten eduskunnassa kansanedustajana vuodesta 2007 alkaen. Eli oli 8 vuotta kansanedustaja, eduskuntaryhmän puheenjohtaja 3 vuotta perussuomalaisten ryhmässä 2011 alkaen, eli silloin kun tuli tämä niin sanottu suuri jytky ja perussuomalaiset saivat 38 kansanedustajaa. Ja siinä oli hyvin paljon uusia edustajia myös siinä joukossa. No 2015 mulle sitten 2014 olin ensimmäistä kertaa europarlamenttivaaleissa ehdolla ja niissä vaaleissa Jussi Halla-aho sai 80 000 ääntä, Sampo Terho yli 30 000 ja minä sain 21 000 ääntä. Ja sitten kun 2015 Sampo Terho tuli eduskuntaan kansanedustajaksi, niin minä pääsin varapaikalta nousemaan Euroopan parlamenttiin, jossa nyt olen ollut viimeiset 4 vuotta ja olen erikoistunut erityisesti veronkierron vastaiseen taisteluun näiden 4 vuoden aikana Econissa, eli talous- ja raha-asioiden valiokunnassa, joka on mun päävaliokunta. Jokaisella MEPillä on yksi päävaliokunta, että tämä on niin sanottu painava valiokunta. Sen lisäksi mä olen ollut jäsenenä näissä veronkierron ongelmiin keskittyneissä erityisvaliokunnissa, koska tämä veronkierto, se kiinnostaa mua todella paljon. Se tapahtuu globaalilla tasolla ja myös EU on avannut ikään kuin mahdollisuuksia koko ajan enemmän tälle veronkierrolle. Kiitos. Ja se on niin kuin mulla ollut se intohimo Euroopan parlamentissa ja haluan jatkaa sitä työtä. Kiitos paljon. Seuraavana Frida. Jes, kiitos. Mä päätin oikeastaan lähteä eurovaaliehdokkaaksi sen takia, että mua huolestuttaa EUn tulevaisuus. Mä näen, että tällä hetkellä me seisotaan sellaisen pisteen edessä, että meidän on pakko valita, että halutaanko me jatkaa tätä EUta. Me ollaan nähty huolestuttavia niin kuin Brexit ja tällaisia. Ja mä haluan olla mukana rakentamassa vahvempaa EUta, koska mä uskon oikeasti, että me tarvitaan sitä. Itse mä oon syntynyt EUssa ja mä en ole koskaan ollut kuulemassa sitä keskustelua, että liitytäänkö me EU:hun vai ei ja miksi sitä tarvitaan, vaan mä oon aina nähnyt sen itsestäänselvyytenä, että me Suomen täytyy olla EU:n jäsen, koska just tällä tavalla me pystytään vastaamaan niihin haasteisiin, jotka tässä tuli aiemmin esille, jotka muun muassa Pikka nosti tämän ilmastonmuutoksen ja kaikki muut haasteet, jotka on erityisesti meidän sukupolvelle tärkeitä. Hyvä. Siinä tuli aika paljon samoja ajatuksia, mitä itsellä. Et EU on meille nuorille tosi tärkeä, mutta nuorten ja tulevaisuuden ääni kuuluu hirveän heikkona tällä hetkellä. EU:ssa osittain johtuu juuri siitä, että nuoret ei äänestä tarpeeksi ja haluan omalla esimerkillä ja sillä, että on joku ehdokas, johon voi samaistua vaikka nuoren iän perusteella, niin sitten tehdä helpommaksi sitä äänestämistä EU-vaaleissa. Ja juuri tämä, että meillä on paljon globaaleja ongelmia, ilmastonmuutos, siirtolaisuuskriisi ja EU on juuri se taso, missä nämä ongelmat voidaan ratkaista ja mä oon sen takia ehdolla. No, mä oon toiminut 5 vuotta Euroopan parlamentissa myös tässä tärkeimmässä talousvaliokunnan ja sitten työelämävaliokunnan MEPin assistenttina eli sarjeissaajan avustajana. Ja siellä kokemukset oli erittäin hyvät. Yksi MEPi pystyy vaikuttamaan todella paljon asioihin. Ja itse haluaisin nyt seuraavalla kaudella sitten vaikuttaa esimerkiksi Afrikan metsittämiseen, työllisyyden luomiseen Afrikan maaseudulle, liittovaltiokehityksen hidastamiseen tai estämiseen ja sitten sisämarkkinoiden voimistamiseen. Kiitos Esa. Otetaan tähän väliin yleisölle yksi kysymys, eli voi vastata viittaamalla.
Kysymys on, että onko Erasmus Plus-ohjelma sulle tuttu ja viittaa, jos on tuttu. Muutamalle onkin jo tuttu. Eli Erasmus Plus-ohjelma kattaa tällä hetkellä koulutusvaihdon, mutta sen lisäksi kaiken muunkin, esimerkiksi koululaisvaihdon ja urheilijavaihdon harjoittelun ja myös aikuisten elinikäisen oppimisen vaihdon. Ja tämän ohjelman alla vuonna 2016 725 000 eurooppalaista pääsi ulkomaille vaihtoon, joko opiskelemaan työharjoitteluun tai vapaaehtoistyöhön. Ja tähän liittyen olisikin sitten seuraava kysymys panelisteille, eli ketkä teistä olisi valmiita nostamaan Erasmus-ohjelman rahoitusta tuplaamalla sen nykyisestä 15 miljardista 30 miljardiin, ja kädellä voi äänestää, jos on sitä mieltä. Kiitos. Haluuko joku kommentoida asiaa? Yes. Pirkko, kommentoisi, sinä olit eri mieltä. Niin. Suomi on tällä hetkellä EU:n nettomaksaja ollut viimeiset ehkä 15 vuotta. Suomi maksaa EU:n yli 2 miljardia vuodessa ja saa takaisin noin 1,5 miljardia. Eli meidän nettomaksu on 300 miljoonasta eurosta 800 miljoonaan euroon. Nyt jos Brexit ja kun se toteutuu, meidän maksuosuus nousee noin 300 miljoonaa euroa. Mä olen ollut kuntapolitiikassa mukana kauan. Olen nähnyt, että leikkauksia on tehty niin koulutuksessa kuin monessa muussakin asiassa. Mä olen ollut eduskunnassa 8 vuotta. Mä olen nähnyt, että 2 miljoonaa euroa on suuri summa silloin, kun esimerkiksi Heinolan reumasairaala lopetettiin. Siitä nyt on lähes 10 vuotta, mutta 2 miljoonaa oli se raha, mikä puuttui Heinolan reumasairaalalta. Ja erinomainen osaamisen keskus, sen takia ajettiin alas. Ja nythän esimerkiksi ollaan juuri päätetty Euroopan unionissa, että ulkorajoja tullaan vahvistamaan ja ollaan palkkaamassa 10 000 henkilötyövuotta lisää näihin tehtäviin, mikä tarkoittaa, että kustannukset tulee joka tapauksessa nousemaan sitten, kun nämä ihmiset on muutaman vuoden sisällä rekrytoitu näihin tehtäviin. Rahaa menee rajattoman paljon, että joskus täytyy panna rajoja vastaan. Yes. Suomessa tarvitaan suomalaisten veronmaksajien rahoja. Yes, kiitos. Otetaan vielä kommentteja tähän. Yritetään pitää noin minuutin pituisena puheenvuorot. Ja aloitetaan siitä Pikka, Mia, Tomi ja sitten Janika. Joo, me maksetaan 50 per naamaa siitä, että me kuulutaan EU:hun. 50 on mun mielestä suhteellisen vähän miettiä, mitä kaikkea me saadaan siitä irti. Ja jos lähtee vaikka vaihtoon, niin se on semmoinen kokemus, mitä ei voi ainoastaan rahassa mitata, vaan se on niin kuin, se antaa enemmän kuin mitä me maksetaan siitä, ihan vaan sen takia, että ihmisille syntyy osaamista, syntyy semmoista luottoa EU:hun, luottoa siihen, että oma tulevaisuus on niin kuin positiivinen asia, josta voidaan unelmoida asioista ja kaikkea tämmöistä me ei voida puhtaasti mitata rahassa. Ja mä näen, että se 50 on loppujen lopuksi tosi vähän, mitä me maksetaan EU:sta, ja mä voisin ihan niin kuin omalta osaltani vaikka tuplata se ihan milloin vaan, niin musta tuntuu, että tämä ei ole asia, mihin me voidaan olla satsaamatta. Ja tämä on just näin, ja on ihan uskomattoman suurta yksinkertaistamista laittaa joku paikallinen hanke tällaisen kansainvälisen rahoitusta vastaan. Ne ei ole sinänsä tällä tavalla vastakkain, niin niitä ei voi verrata tuolla tavalla kuin äsken kuultiin. Mitä tulee sitten tähän Erasmus-ohjelmaan, niin se on yksi parhaimpia asioita, mitä EU:ssa ollaan saatu aikaan. Mä oon siis sekä itse ollut Erasmus-vaihdossa, sain sen ansiosta asua Unkarin pääkaupunkissa Budapestissa pidemmän aikaa ja opiskella siellä. Ja sitten mä oon sen jälkeenkin, ennen kuin mä siirryin eduskuntaan näihin poliittisiin töihin, niin sitten mä olin Helsingin yliopiston kansainvälisten vaihdon palveluissa töissä, ja mä oon nimenomaan siis ollut töissä hallinnoimassa Erasmus-vaihtoa sekä opiskelijoiden, mutta myös tutkijoiden välillä. Ja tämä tutkijavaihto on myös sellainen, se on niin kuin elintärkeää, että me saadaan sellaista
huippuluokan tutkimusta Euroopassa, että meillä on tätä kansainvälistä vaihtoa just meidän eri yliopistojen ja tutkimuskeskusten välillä, niin tämä ei missään nimessä ole se kohde, josta lähdetään säästämään, etenkin kun me tiedetään, että me tarvitaan enemmän resursseja just tieteeseen, tutkimukseen ja koulutukseen. Kiitos. Me sosiaalidemokraatit sanotaan, we don't Brexit, we fix it. Ja tuossa tulee tällaista niinku halpamaista populismia tästä Brexit, tai niinku, mitä paljon tämä Euroopan unioni maksaa. Luin raportin ja Pikka on ihan oikea siinä, että me maksetaan noin 50 euroa per henkilö niinku tästä jäsenyydestä. Ja mitä me saamme? On noin arvioiden mukaan ja tutkimusten mukaan noin 800-1200 euroa per ihminen. Sitten me ollaan osa Euroopan unionia. Mun mielestä me ollaan niinku aivan liian pitkään kuulettu tätä perussuomalaisten mantraa, että laitetaan heikko heikkoa vastaan. Laitetaan maahanmuuttaja duunaria vastaan tai pakolainen työtöntä vastaan. Nyt on aika tulla yhteen, rakentaa tämä yhteiskunta paremmaksi. Ja se on myös Euroopan unionissa. Meidän on korjattava nämä Euroopan unionin epäkohdat, vai saatava se toimii tavallisella kansalaisella. Ei se, että me lähdetään Brexitin linjalle, missä se on niinku silleen, että lähdetään sieltä pois. Brexitissä on täysin sisäpoliittinen tilanne. Sekaisin koko sisäpolitiikka, ja siellä on niin kuin menossa talous myös lamaan. Mun mielestä olisi reilu, jos perussuomalaiset vastaisivat tähän kysymykseen, että mitä Suomelle tapahtuu, jos meille tulee Brexit. Iso-Britanniassa on 66 miljoonaa ihmistä, Suomessa 5,5 miljoonaa. Ehkä eksyttiin jo pikkasen siitä alkuperäisestä kysymyksestä, mutta mäkin vähän kummastelin sitä, että mistä sitä sitten niin kuin leikataan sieltä. Tuleeko se sieltä EU-avustuksista, joita maksetaan köyhille perheille tai josta saadaan ruoka-apua sieltä, tai tuleeko se sitten opiskelijavaihdosta? Alkuperäinen kysymys liittyy tähän Erasmus-vaihtoon ja siihen, että halutaanko tuplata Erasmuksen rahoitus. Se oli hyvä kysymys. Tuolla toisessa partiolaisten vaalipaneelissa kysyttiin ensin, että kuka olisi valmis tuplaamaan, sitten nousi käsiä pystyy, sitten että kuka on valmis kolminkertaistamaan, ja sitten siitä nousi vielä käsiä pystyy, ja oltiin kai sen lopulta, että kuka on valmis kymmenkertaistamaan. Musta tuntuu, että se oli muuten itse asiassa vasemmistoliiton tyyppi, joka ensimmäisenä luovutti sinä, jolla tuli järki päähän sitten, että siinä oli semmoinen ovela juoni juontajille. Mutta siis se ongelma ei ole välttämättä Erasmuksessa se, että mikä sen rahoituksen määrä tällä hetkellä on? Tässä kun tehtiin se viittauskoe, että kuinka moni tietää täällä tästä Erasmus-ohjelman mahdollisuuksista, se ongelma on siellä enemmänkin se, että nuoret ei tiedä, mitä kaikkia mahdollisuuksia siellä on. Et mä kannustan kaikkia täälläkin mukana olevia tänään käymään katsomassa Erasmuksen sivulta. Siellä on ei pelkästään opiskelijavaihto, josta se tunnetaan, vaan myös aivan loistavia mahdollisuuksia siihen, että jos teillä on täällä oma nuorten porukka, joka haluaa vaikka joidenkin latvialaisten ja maltalaisten ja espanjalaisten kanssa järjestää jotain yhteistä nuorten toimintaa vaikkapa vuoden päästä kesällä, että pystytte sieltä saamaan hyvän avustuksen siihen rahoituksen tälle toiminnalle. Sitten oli vielä Janikalla kommentti tähän alkuperäiseen ja sitten Pirkko. Kiitos. Mun mielestä jokaisella nuorella tulee olla mahdollisuus kansainvälistyä. Ja tällä hetkellä yksi suurimmista esteistä ihan tutkitustikin on se rahan puute. Ja se, että kansainvälistyminen kertaantuu samoille henkilöille, eli sellaisille, jotka saa vaikka kotoa tukea ja kannustusta siihen. Samat ihmiset, jotka käy lukiossa vaihdossa, lähtee usein vielä korkeakoulussa vaihtoon. Ja tässäkin on sellainen selkeä ero, että vaikka ammatillisesta koulutuksesta ei lähetä yhtä paljon, eikä ammattikorkeasta, niin mä haluaisin sen takia kasvattaa tätä Erasmus-rahaa, jotta sitä riittää ihan kaikille ja kaikkien on mahdollista lähteä vaihtoon. Sitten oli Pirkolla kommentti. Joo, kiitos. Mehän eletään tämmöisessä pikavippiyhteiskunnassa. Ihmisillä on rajattoman paljon tarpeita ja sitten ei ole kuitenkaan rahaa toteuttaa niitä kaikkia tarpeita. Sitä ovat käyttäneet hyväkseen sitten erilaiset luotonantajat, kuten pikavippiyhtiöt. Ne antavat jopa ylivelkaantuneille henkilöille lainoja ilman vakuuksia, mikä on ihan ennen kuulumatonta ja näkemätöntä talouden kannalta ajateltuna. Sen lisäksi meillä kaikki valtiot velkaantuvat reippaasti. Myös Suomen valtiolla on viimeisten vuosien aikana, kun talous on kasvanut, silti valtio on joka vuosi velkaantunut miljardeilla. Ja te, kun valmistutte työelämään, te tulette olemaan niitä, jotka maksatte tätä valtion velkaa pois sitten aikanaan. Sitten kun korot nousevat, te maksatte niitä
kohonneita korkoja myös. Mä kannatan vastuullista taloudenhoitoa. Se johtuu varmaan siitä, että mulla on pitkä talouden ja hallinnon tausta itselläni. Ja mun mielestä on edes vastuutonta haluta kaikkea sellaista, mihin ei ole varaa. Ja niin kuin äskeisissä puheenvuoroissa tuli selvästi ilmi, että nämä vaihtorahat, Erasmus-rahat, ne usein menee niille henkilöille, joiden perheillä on varaa rahoittaa omien nuorten kansainvälistymistä. Köyhät ja syrjäytyneitä, ne usein jäävät näissä rahanjaossa ilman, valitettavasti. Ja mä en kannata sellaista kehitystä. Kiitos. Kiitos. Otetaan tähän vielä nopeat kommentit Fridalta ja Esalta. Te ette ole vielä ehtinyt sanoa mitään. Kiitos. Mun on pakko kommentoida tähän edelliseen, että mun mielestä me ei kyllä eletä missään pikavippi-yhteiskunnassa. Ja mä näen, että meidän lösning tähän on, että me saadaan lisää työvoimaa tänne Suomeen. Että meidän ei tarvitse maksaa kaikki nämä velat pois, vaan että me saadaan myös muita tänne niitä maksamaan. Sitten tähän Erasmus-ohjelmaan, niin olisin ilman muuta valmis nostamaan tai tuplaamaan tämän rahoituksen. Mutta mun mielestä meidän täytyy myös täällä Suomessa nähdä, että se on oikeasti saavutettava kaikille. Ja se me tehdään myös kansallisella politiikalla muun muassa sillä, että me ei pakoteta nuoria nopeammin sinne työmarkkinoille, vaan me oikeasti annetaan niille se aika opiskella ja myös kansainvälistyä. No, meidän perheestä on tyttö Erasmus-vaihdossa parasta aikaa Lissabonissa ja MBA-opiskelija ja ilman kyllä mitään vanhempia rahoja. Ja, se on hyvä kielitaidon kannalta, kansainvälisen kokemuksen kannalta ja tulee tulevaisuuden syödyttää Suomeen paljon. On samaa mieltä kyllä, että Euroopan unionin budjetti on noin 1% yhteenlasketusta kansantuotteesta, että se on hyvä taso, että itse en kannata sitä, että Euroopan unionin budjettia kasvatetaan, mutta siellä on mahdollisuus tehdä siirtoja erilaisten rahastojen välillä. Ja itse kannatan sitä, että koheesiorahastoista ja rakennerahastoista siirretään rahaa tutkimukseen, kehitykseen ja innovaatiotoimintaan ja koulutukseen. Ja tämä on mahdollista ja tätä ajaisin siellä. Kiitos. Ei oteta enempää kommentteja tähän kysymykseen. Jatketaan seuraavaan aiheeseen. Seuraava aihe meillä tosiaan koskeekin sitten veronkiertoa. Kiitos muuten näistä kysymyksistä Linnankosken lukiolaisille, ne ovat teidän laatimia ja näistä on saatu hyviä keskusteluita jo tähänkin mennessä. Muistutan vielä sitä yleisökysymysvaihtoehdosta myös, eli jos teillä herää siellä jotain kysyttävää, niin rohkeasti sitten voin tassua pystyyn ja me katsomme sitten hyvän ajan sille kysymykselle. Ihan paneelin loppuvaiheessa on myös sitten vielä mahdollisuus. Mennäänpä siis veronkiertoon. Mitä pitäisi tehdä, jotta veronkierto saataisiin kuriin Euroopan tasolla? Miten tähän veronkierron tarkasteluun kaikki maat saadaan mukaan, esimerkiksi niin sanotut veroparatiisit? Ja otetaan tähän vastaukset, otetaan niin, että vaikkapa täältä Riku Eskelinen aloittaa ja mennään sitten eteenpäin. Kyllä mä olisin jollain tavalla valmis rajoittamaan myös pikkasen veroparatiisikysymyksessä niin jäsenvaltioiden määräämisoikeutta sillä tavalla, että meillä ei voi olla sellainen tilanne, että yritysverotuksella tai muulla kilpaillaan niin rajusti, että me ei pystytä luomaan sitten niin kuin järkevää tai se rapauttaa niin kuin jäsenvaltioiden veropohjaa. Että kyllä mä lähtisin puuttua siihen EU-tasolta asti jo. Kyllä niin kuin oma kokemus on tosiaan, kun mä oon aikanaan ollut tuonti- ja vientihuolintatehtävissä, niin myös ihan tällaiset, niin kuin, mä en esimerkiksi ymmärrä tämmöisiä voimakkaita isoja tullimaksuja, joita meillä niin kuin EU-tasolla on, koska käytännössä se homma vaan toimii niin, että jos meillä on voimakkaita tulleja vaikkapa Brasiliasta tuotavalle tavaralle tänne, niin ne niin kuin vaan käytännössä se valvonta ei siinä toimi, että ne maksaa niitä. Ne, jotka haluaa toimia rehellisesti, ne maksaa. Ne, jotka haluaa toimia epärehellisesti, ne ei maksa niitä. Kiitos. Tämä valvonta on niinku aivan todella mahdotonta monissa tapauksissa.
tämä on sellainen asia, missä meidän pitää saada ne silmät auki. Meidän pitää puhua nimenomaan näistä, mitä me pelastetaan tämä hyvinvointivaltio nytten Euroopan unionin avulla. Pelkästään yhdessä vuodessa noin 1 000 miljardia euroa jää veroeuroja saamatta, koska isot yritykset ja nämä rikkaat prosentit pystyy kiertämään veroja ja piilottaa rahoja minne tahansa. Meidän on saatava tälle stoppi. Tämä raha on pois kaikesta tästä ilmastokriisin ratkaisemisesta, tämä on pois meidän koulutuksesta, vanhusten palveluista, päiväkodeista, infrastruktuurista, ihan kaikesta. Ihmiset hyvät, meidän on saatava silmät auki. Keinot tähän on. Meidän on saatava uusi veroarkkitehtuuri Euroopan unionin, lisää verovalvontaa. Meidän on saatava myös pääomaverotusta Euroopan laajuiseksi. Meidän on saatava myös suuryritysveroa. Se ei voi olla niin, että yhteiskunta rahoittaa pelkästään yhteiskunnan keskiluokka ja työväenluokka ja pienet ja keskisuuret yritykset. Meidän on saatava nämä rikkaimmat maksamaan, niin että me saadaan ilmastokriisi ratkaistua Green New Deal-politiikalla, ilmastoinvestointiohjelmalla, jotta me voimme sitten rakentaa parempaa tulevaisuutta ja luoda uusia työpaikkoja. Kiitos. Kiitos. Tässä oli siis hyvin paljonkin pointteja. Entinen KEPA, eli Suomen kehitysyhteistyön tällainen kattojärjestö, nykyinen FINGO, niin teki joku vuosi sitten sellaisen laskelman, että just EU-alueella olisiko se just noin 1 000 000 000. Tästä ei voi olla varmoja laskelmia, koska me ei tasan tarkkaan tiedetä, kuinka paljon verorahoja me hävitään per maa tai yhteisesti, koska ne sillä tavalla ne häviää, koska ne piilotetaan. Mutta sellaisia noin laskelmia on olemassa. Ja se on aika paljon rahaa, että jos puhutaan tästä vaikka Erasmuksen tuplaamisesta 15 miljoonasta, niin se on aika pieni summa tästä 1 000 000 000 luokan verohävikissä, mitä meillä tulee just näistä harmaasta taloudesta, verovälttelystä ja aggressiivisesta verosuunnittelusta. Tämä yhteisöveron harmonisointi, jota Riku tässä tavallaan esitteli, niin on yksi keino, eli just, että saadaan tämä haitallinen verokilpailu pois maiden väliltä sisältä, sitten maakohtaista kirjanpitoa, joka lisää läpinäkyvyyttä, tiedetään, että mitä eri maissa oikeasti tapahtuu, ja sitten tämä harmaan talouden valvonta, ja sitten mä mainitsisin vielä rahamarkkinaveron tähän päälle. Kiitos, ja Pikka Puliivihreä. Joo, taas tässä tuli esille just semmoinen niin kuin yhteinen ongelma, niin mun mielestä pitäisi etsiä yhteistä vastausta ja yhteistä ratkaisua. Ja musta se näkyy parhaiten siinä, että jos me tehdään veropolitiikkaa yhdessä EU:ssa, niin sit se ei ole niin kuin jäsenmaiden rajoittamista, vaan nimenomaan niiden yhteisten ratkaisujen löytämistä. Ja tässä mä siirtäisin myös enemmän päätösvaltaa EU:lle näiden MIA-vaihtoehtojen lisäksi, eli se, että oikeasti aidosti suunnitellaan EU:n tasolla sitä veropolitiikkaa. Ja sitä kautta saadaan luotua semmoista oikeudenmukaista verojärjestelmää, joka palvelee koko unionia, eikä vain tiettyjä maita. Ja Pirkko Ruohonen Lehden, perussuomalaista. Kiitos. Tämä veronkierto on oikeastaan tullut julkisuuteen viimeisten vuosien aikana, tai sen laajuus on tullut julkisuuteen, kun on näitä suuria tietovuotoja, esimerkiksi panamalaisesta lakiasiaintoimistosta vuodettiin noin 11 miljoonaa dokumenttia saksalaiselle Süddeutsche Zeitungille, ja siellä sitten tutkiva toimittajaryhmä alkoi penkomaan tätä tiedostoa, ja myös suomalaiset toimittajat Motista osallistuivat tämän tiedoston penkomiseen ja selvittämiseen, ja sieltä löytyi aika paljon suomalaisiakin nimiä, ja moni valtion päämies joutui eroamaan tämän tietovuodon takia, sen takia, että paljastui, että he olivat osallistuneet tällaiseen rikolliseen toimintaan. Eli mä olen osallistunut parlamentissa nimenomaan tähän veronkierron vastaiseen taisteluun, koska mä tiedän, että se, että jos me saadaan kaikki ne verovarat julkiselle sektorille, mikä kuuluu, niin me pystyttäisiin rahoittamaan kaikkia palveluita enemmän, pystyttäisiin vaikka triplaamaan nämä Erasmus-rahat. Jos me saataisiin nämä suuret jätit, jotka maksavat alle 1% veroja tulosta, kun kilpailijat maksaa ehkä 20-25%, jos me saadaan ne jätit maksamaan normaalit verot, niin meillä olisi aika huoletonta sitten olla päättäjinä
päättämässä näistä menokohteista. Kiitos. Ja sanoisin, Frida sanoisin vielä RKP. Siitä, että olen osallistunut näihin mietintöjen valmisteluun, jossa nimenomaan väärinkäytösten ilmoittajien suojeluun halutaan satsata, jotta me saadaan koko ajan enemmän ja enemmän informaatiota siitä, että kuinka paljon tätä veronkiertoa tapahtuu, koska tämä on ihan valtava globaali ongelma. Ja tähän löytyy kyllä lääkkeitä, kuten se, että suuryritysten verotiedoista tehdään julkista tietoa. Ja sitähän suuryritykset vastustavat tällä hetkellä. Ne eivät halua, että niiden verojalanjälki tulee julkiseksi, jossa näkyy, kuinka paljon ne ovat saaneet liikevaihtoja ja kuinka vähän ne ovat maksaneet veroja niihin valtioihin, joissa ne toimivat. Tämä on se keskeinen ongelma, mistä nyt ikään kuin kenkä puristaa, että tähän pitää puuttua. No niin, tehdään tähän paneeliin uusi tämmöinen pelisääntö. Jaka menee sitten meidän huomautuksen jälkeen aika ylitse, niin sitten se miinustetaan siitä seuraavasta kysymyksen puheenvuorosta. Noin, Frida, hyvä. No joo, kiitos puheenvuorosta. Mä näen, että veronkierto on kansainvälinen ongelma ja sen takia me tarvitaan myös kansainvälisiä ratkaisuja. Ja sen takia EU on tässä avainasemassa, ihan niin kuin tässä tuli aiemminkin esille. Mä näen, että valvonta on tässä suuressa osassa. Meidän täytyy valvoa, mihin niitä rahoja laitetaan. Ja yhteistyöllä me sitten päästään niin harmaasta taloudesta kuin veronkierrosta eroon. Joo, kyllä me tarvitaan ne verorahat, mutta se on enemmän mun mielestä kansallinen asia kuitenkin. Eli itse en kannata tällaista sosiaalista Eurooppaa, jossa yhteisesti aletaan päättää veroasioista. On hyvä, että meillä on sääntelyä vaikkapa suuryrityksiä kohtaan, mutta sitten kun mennään tänne pienten keskisuurten yritysten kohdalle, niin se on enemmän kotimaan asia sitten valvoa esimerkiksi kuittivalvonnan kautta, että nämä hommat toteutuu. Ja me ei voida myöskään EU:ssa toimia sinänsä maailmanpoliiseina, eli sitten kuitenkin aina löytyy EU:n ulkopuolelta niihin veroparatiiseihin, joihin voi niin kuin siirtää kirjansa, joten sen takia se ei välttämättä ole ratkaisu, että EU poistaa kaikki veroparatiisit. Ja Esa Erävalo, KD. Ystäväni finanssineuvos Harri Leinonen Suomesta on esittänyt koko arvopaperikaupan uusimista sillä tavalla, että arvopaperien omistajilla on pankeissa tili ja jokainen arvopaperisiirto on omalla koodillaan ja tiedetään, kuka omistaa mitäkin. Ja juuri tämä, että omistukset olisivat selkeästi tiedossa, kuka omistaa minkäkin yrityksen ja sitten nämä rahasiirrot ja omaisuuden siirrot olisivat viranomaisten tiedossa, niin tämä auttaisi paljon eteenpäin. Kiitos. Ja sitten täällä oli vielä 4 pyydettyä puheenvuoroa. Otetaan näihin hiukan lyhyempi setti, eli 30 sekuntia on teillä aikaa vastata nyt sitten näihin, mitkä nostitte. Täältä päästä aloitetaan Riku Eskelinen, sitten Tomi Kontkanen, Mia Haglund ja Pikka Uli. Joo, siinä nousi hyvä pointti esiin, eli tämä veronkierto ei suinkaan niin ratkea sillä, että tehdään vain EU:n sisällä sitä työtä, eli se on kansainvälinen ongelma. Esimerkiksi meiltä lähdetään 100 000 euron paketti Brasiliaan, jossa on hienoa elektroniikkaa. Suomen tullille esitetään 100 000 euron lasku siitä ja Brasiliassa tullille 90 000 euron lasku. 10 000 euroa säästetään silloin tullimaksuja Brasiliassa ja 10 000 euroa edestä vähemmän maksetaan täällä yhdestä paketista sitten niin kuin arvonlisäveroja Suomessa, koska se ulkomaankauppa on arvonlisäverotonta. Kiitos. Tämän jälkeen siitä jää tonni vaikkapa esimerkiksi maksettavaksi, niin kuin säästyy veroja, 10 pakettia teet viikossa, 1000 euroa per paketti, 10 000 euron tili. Sä voit maksaa siitä 1000 euroa brasilialaiselle tullimiehelle. Se ongelma ei ratkea tavallaan EU-tasolla, vaan nämä pitää tehdä kansainvälisesti nämä päätökset ja ratkaisut näihin. Kiitos ja muistutan vielä yhteistä pelisäännöstä, mikä tuossa äsken laitettiin. Eli sitten seuraavasta kysymyksestä se on kokonaan pois. Ja sitten Tomi Kontkanen. Eurooppa ja Suomi on rikkaampi kuin koskaan, mutta kuitenkin me ei tunnu olemaan varaa tähän hyvinvointivaltioon. Ja tässä on tullut tämä veronkierto esille nyt, mutta se on hyvä, että jotkut puolet on Suomi aika moninainen kansa, että jotkutkin voi ajaa näiden rikkaiden asiat, voi rauhallisesti piilottaa sitä Panamaa tätä rahaa, että laitetaan kädet ylös. Mä en seiso sellaisen politiikan takana. Mä seison sen takana, että me saadaan heikkojen asioita myös ajattu eseen. Me saadaan eheytettyä tämä yhteiskunta ja pelastettua tämä hyvinvointivaltio. Siksi me tarvitaan eurooppalaisia ratkaisuja tähän asiaan. Kiitos.
Tällaiset, esimerkiksi tämä yhteisöveroesimerkki, niin se on kyllä asia, joka on pakko tehdä kansainvälisesti, jos me halutaan vähentää verokilpailua EU:n sisällä. Ja siis tähän ratkaisu ei missään nimessä ole kansallinen. Sehän on just se, mitä me kuullaan joka kerta, kun me yritetään edistää harmaan talouden torjuntaa, kun me yritetään edistää veronkierton hillitsemisestä kansallisella tasolla. Sanotaan heti, asiantuntijat sanoo, ja se on totta, että se ei ole samalla tavalla mahdollista, vaan tämä on pakko tehdä kansainvälisesti. Ja Pitkä Ulin vihreät, ja tämä on sitten viimeinen kommentti tähän kysymykseen. Ole hyvä. Meillä ei enää ole semmoisia vaan pieniä yrityksiä, jotka toimii Suomessa ja isoja, jotka toimii kansainvälisesti. Meillä on netti ja kauppaa käydään eri maiden välissä. Ja tämä on myös pienten ja keskikokoisten yritysten etu, että me tehdään veropolitiikkaa nimenomaan yhdessä. Koska nämä yritykset toimii jo monessa eri maissa ja ostaa palveluja toiseltaan Ruotsista ja Saksasta ja Espanjasta ja muu toiselta puolelta maailmaa. Tämä on jo todellisuutta. Kiitos. Kiitos. Seuraavaksi mennään vähän toisiin aiheisiin taas, eli puhutaan vähän EU:n puheenjohtajuudesta. Suomella alkaa tässä EU:n puheenjohtajuuskausi syksyllä, ja kysymyksenä olisikin, että mitä tämä tarkoittaa ensimmäisenä. Frida oli siellä ensimmäisenä, niin aloitetaan vaikka sinusta. Tämä tarkoittaa sitä, että Suomella on oikeasti mahdollisuus nostaa niitä asioita, mitkä me nähdään tärkeäksi EU-tasolla. Ja me voidaan oikeasti valita, että mitkä nämä asiat on. Mä haluaisin, että nämä asiat olisi ilmastonmuutoksen pysäyttäminen, että me oikeasti päästäisiin niihin keinoihin, että me pystyttäisiin rajaamaan se ilmastonmuutos ja ilmaston lämpenemisen 1,5 asteeseen. Mutta myös esimerkiksi sisämarkkinoiden kehittäminen ja kaikki nämä ihmisoikeusrikkomukset, jotka on tullut täällä Unkarissa ja Puolassa, että me päästäisiin niihin käsiksi. Ja Suomella on just tällä puheenjohtajuuskaudellaan oikeasti mahdollisuus puuttua vielä enemmän näihin ongelmiin kuin aikaisemmin. Kiitos. Otetaan siitä sitten Janika seuraavaan. Puheenjohtajuus tarkoittaa tietysti sitä, että Suomi pääsee johtamaan keskustelua monella tärkeällä areenalla. Esimerkiksi kaikki ministerit osallistuvana yhteisiin kokouksiin, vaikka eurooppalaiset opetusministerit menee yhteen, niin silloin kun Suomi on puheenjohtajana, niin Suomen opetusministeri johtaa tätä keskustelua. Ja valtio-opin opiskelijana tiedän, että se, joka johtaa sitä keskustelua, saa vaikuttaa usein myös vaikka esityslistaa, eli siihen, mitkä asiat nousee sinne keskustelua, ja tämä on meille hirveän tärkeä paikka, ja itse näkisin, että Suomen pitäisi nostaa jotenkin osaamisen ja koulutuksen teemoja, koska ne on niitä, mistä meidät tunnetaan ja mistä meidät pitäisi vielä jatkossa vahvemminkin tuntea. Ja kaikilla taisi olla tähän kommentti, niin mennään vaan koko kierros sieltä, ja saa seuraavana. Joo, silloin kun on puheenjohtajamaa, niin vetää näitä neuvotteluja ja vetää myös neuvotteluja parlamentin kanssa ja komission kanssa. Ja se on tärkeä asia siinä, että vetäjä pääsee aina etulyöntiasemaan asettamaan se agenda ja neuvottelutavoitteet. Yksi asia, mitä tästähän on Suomessa eduskuntapuolueiden yhteisymmärrys siitä, että minkälaisia tavoitteita ajetaan siellä. Mutta yksi asia on jäänyt mainitsematta, on tämä tutkimus- ja kehitysrahoituksen lisääminen. Ja siinä on nyt kesällä tulossa päätöksen juuri Suomen puheenjohtajakauden aikana se, että rakennetaanko Kouvolan supertietokone tai Euroopan unionin uusin ja nopein ja iso, todella satojen miljoonien eurojen investointi, että saadaan Eurooppa samalle tasolle ja tutkimuksessa vielä USA:ta ja Kiinaa etenkin päin paremmalle tasolle laskentatoimessa. Yes, jatketaanpa sieltä vaikka sitten Pirkko Ruohonen Lerner. Joo, kiitos. Nyt mä oon lukenut niitä Sipilän hallituksen aiheita, mitä otetaan esille, ja ne on tietenkin talouspolitiikka, osaaminen, turvallisuus, ruoka, vesi, bio, kiertotalous, arktiset asiat, kauppa ja niin edespäin. Mutta sitten yksi tämmöinen tärkeä asia on talous- ja rahaliiton vahvistaminen. Ja siinä Suomen hallitus on ottanut järkevän kannan. Eli ei tehdä tällaista tulonsiirtounionia. Eli Suomen hallitus on ottanut tiukan kannan siinä, että meillä esimerkiksi meidän pankit ovat hyvässä kunnossa, mutta Italiassa pankit huojuu tällä hetkellä ja niitä on tuettu miljardeilla euroilla valtion kassasta.
niin se voi tarkoittaa, että koko talous- ja rahaliitto tulee kärsimään suuren kolauksen tässä ensi kesän jälkeen, että katsotaan mitä Italiassa tapahtuu. Mutta Suomen hallituksella on ollut, no ei ole uutta hallitusta vielä käsitykseni mukaan, että on toimitusministeristö, joka toimii tällä hetkellä, eli vanhat ministerit, niin heillä on ollut järkevä linja. Että he eivät ole lähteneet sille sosialistien solidaarisuuslinjalle, että Suomi maksaa ja Etelä ottaa takaisin sen, minkä saa. Kiitos. Seuraavaksi Mikka Uuliin. Joo, kamalaa sodinallisuutta, sitä me ei todellakaan haluta. No ei, mä oon tosi onnellinen siitä, me saadaan kohta uusi hallitus ja mä oon ihan varma, että ne tajuu nostaa sinne agendalle ilmastonmuutos ja sen torjunta ihan ykkösenä. Muuten mä hirveän mielelläni nostaisin koulutuksen ja osaamisen, mutta meillä on oikeasti nyt kiirettä ilmastonmuutoksen torjunnan kanssa. Ja tämä puheenjohtajuus antaa Suomelle areenan nostaa nimenomaan nämä keinot, se osaaminen, mitä meillä on tästä aiheesta, ja oikeasti pakottaa kaikkia muitakin EU-maita aidosti sitoutumaan niihin tavoitteisiin, mitä me ollaan asetettu. Ja se on se meidän agenda seuraavan puolen vuoden aikana. Mä oon todella onnellinen, että me ehditään näillä näkymin saada uusi hallitus, joka tätä nostaa ihan ykkösjutuksi ennen kuin meidän puheenjohtajuuskausi alkaa. Kiitos. Mia Haglund. Joo, ensi syksynä kokoontuu ylimääräinen ilmastokokous tuonne New Yorkiin, ja siellä ei ole vielä päätetty, että kuka puhuu EU:n suulla. Ja tässä olisi nyt mahtava paikka Suomelle, ensinnäkin tälle muodostumassa olevalle hallitukselle, laatia sellainen kansallinen Green New Deal-ohjelma, joka tekee yhdistää just talous, työllisyys ja ilmastopolitiikan yhteen ja laittaa sille kovat tavoitteet, viedä sitä sitten taas eteenpäin EU-puheenjohtajana ja päästä myös edistämään sitä kansainvälisesti just EU-puheenjohtajana sit siellä ilmastokokouksessa, niin se olisi mun niinku suuri toivomus. Toinen, mitä mä toivoisin, on, että Suomi ottaisi edistyksellisen roolin tasa-arvokysymyksissä, koska tasa-arvo on ottanut takapakkia EU:n alueella. Me kuullaan joka päivä huolestuttavia uutisia lisääntymisoikeuksista, aborttioikeuksista, seksuaaliterveydestä, seksuaalivähemmistöjen sorrosta eri maissa, niin nämä asiat on meidän laitettava. Ne on myös meidän kehityspoliittiset tavoitteet, niin kyllä Herran Jumala niiden on pakko olla myös meidän tavoitteet EU:n sisällä. Kiitos. No mä oon se ilkeä sosiaalidemokraatti, joka haluaa solidarisuutta ja haluaa sitä, että yhteiskunta pysytään eheänä, että pidetään kaikki ihmiset mukana, olivatpa he tulleet mistä tahansa tai olisi mitä taustasta tahansa. Nyt meillä on sellainen tilanne, Ruohonen Lerner, että meillä on ollut eduskuntavaalit ja nyt tämä lihaa syövä äijäfeministi Antti Rinne vetää tätä hallitusneuvottelua ja meillä on nämä vasemmistolaiset kaverit mukana ja vihreät ja sen havi Svenska Folkpartiet också med och nu har den här Centerpartiet också. Keskusta on myös tullut uuteen uskoon nyt, että aletaan ajaa näitä heikkoja asioita. Oikein mukavaa, että te tuutte mukaan. Ja mä toivon nyt, että me tulee olla sellainen tilanne, että ajetaan tätä, että saadaan hyvinvointivaltio pelastettua. Sellainen viesti sinne Macronille ja Merkelille ja kaikkea tällaista. Saadaan verotusasiat kuntoon, saadaan ilmastokriisi ratkaistua Green New Dealilla. Että nyt me eletään tätä uutta aikaa uudella hallituksella ja me rakennetaan nyt parempi yhteiskunta. Tehdään kaikkemme sen eteen nyt, että pidetään kaikki mukana. Kiitos. Niin kuin huomaatte, niin meillä on todella hyvä yhteishenki tässä hallitusporukalla, tätä uudella hallituksella syntymässä myös. Hashtag vaadi faktat. Meillä on jo ilmastonmuutos niin kuin sovittu 8 puolueen yhteisellä linjauksella ennen joulua, että se on meidän niin kuin pääteemoja EU-puheenjohtajuuskauden aikana, ja näin todellakin on. Nyt mä puhun, lopetan tähän, niin mä saan puhua sitten yli minuutin seuraavaksi. No niin. Kiitoksia vastauksista ja seuraavaksi mennään sitten vielä yleisön puolelle. Tässä vaiheessa olisi mainio hetki, jos sieltä yleisöstä olisi joku kiinnostunut kysymään jotain meidän panelistilta. Sieltä eturivistä nousi heti nopeastikin käsi pystyyn. Tehdään niin, että kysymyksen voi esitellä itsensä ja mä toistan vielä sitten kysymyksen, että varmasti kuuluu striimiin, niin ole hyvä. Moi, mun nimi on Mari. Ja mun kysymys olisi teille, että mitkä on teidän mielestä tämän tulevan EU-kauden suurimmat haasteet? Eli Maria kysyy sieltä, mitkä ovat panelistien mielestä tämän tulevan EU-kauden suurimmat haasteet? Ja otetaan tähän sitten, kun tässä jo panelistit aktiivisesti nosti kättä pystyyn, niin
järjestyksessä, vaikkapa aloitetaan Janikasta, sitten mennään Esa Erävaloon ja sitten aloitetaan Frida Sigqvistä tänne päin. Olkaa hyvä. Kyllä mä luulen, että aika lailla samat asiat nousee kuin Suomenkin tasolla eduskuntavaaleissa, eli ilmastoasiat ja maahanmuutto, ne on kaksi tärkeintä. Ja sitten nostan vielä sen koulutuksen, eli me tarvitaan korkeita osaamista Eurooppaa, että me pärjätään sitten kilpailussa ja talouskasvussa jatkossakin. Niin kuin Suomi nämä 8 eduskuntapuoluetta sopi, niin me ajetaan 55% päästövähennystavoitetta Euroopan unioniin. Ja se on kyllä niin iso asia talouden kannalta, että se merkitsee suurta murrosta ja mullistusta, siis lähestulkoon kaikkeen, että meillä on esimerkiksi meidän pitää päästä eroon Helsingin kivihiilivoimaloista, meidän pitää muuttaa autokantaa. Tämä tulee olemaan erittäin kallis ja iso projekti, johon menee paljon voimavaroja. Mä olen tietysti tästä iloinen. Mä olen itse siis jo 80-luvulla alkanut tämän työn, että mun diplomityöni käsitteli teräksen valmistusta puuhiilellä ja silloin vielä oli ajatuksena, että Suomessa riittää puuta. Ja uusiutuvan energian lisäämistä. Sen lisäksi meillä on valtavia ongelmia. Kiitos. Afrikassa, että sitten niiden ratkaisemista halusin. Frida Sigqvist, RKP. Kiitos. Mä näen, että tällä tulevalla EU-kaudella niin suurin haaste on kuitenkin tämä Brexit ja miten me siitä edetään. Mun näkemys tästä on, että me ruvetaan rakentamaan yhä vahvempaa EU:ta ja yhdessä sitä unionia. Tässä tuli jo nämä ilmastokysymykset, mun ei ehkä tarvitse niitä lähteä toistamaan, mutta on niistä kyllä ihan samaa mieltä, että se on kyllä myös yksi näistä suurimmista haasteista seuraavalla kaudella. Pirkko Ruohonen Lerner, perussuomalaiset. Brexit tietenkin on iso asia. Samaten se, että laajeneeko EU Albaniaan ja muihin Länsi-Balkanin maihin, mikä tarkoittaa valtavia tulonsiirtoja pohjoisesta etelään, koska nämä uudet maat siellä Balkanilla ovat kaikki sellaisia, joista tulee niin sanottuja nettosaajia. Eli suomalaiset maksavat vielä enemmän tulevaisuudessa näitä EU-jäsenmaksuja, jotta nämä entiset Itä-Euroopan maat voivat rakentaa parempia moottoriteitä, rautateitä ja niin edespäin. Mä näkisin, että yksi tärkeimmistä asioista on turvallisuus. Valtion tärkeimpiä tehtäviä on turvata ulkoiset rajat ja sitten turvata myös kansalaisten elämän perusasiat ja turvallisuuden, eli sisäinen turvallisuus. Ja nyt kun Ranska esimerkiksi, joka on maa, jossa on demokratia vallinnut satoja vuosia, on oikein demokratian mallimaa, niin terrorismin takia ne ovat joutuneet tekemään paljon rajoituksia kansalaisvapauksiin ja oikeuksiin, niin mä näkisin, että tämä kiitos. Ja turvallisuus on asia, jonka eteen täytyy tehdä paljon työtä. Vihreät. Ja mä näen, että ilmastonmuutos ja ihmisoikeudet, ne on ne kaksi asiaa, mihin tullaan keskittymään tulevien 5 vuoden aikana. Ilmastonmuutos sen takia, että meillä on kiire, sen takia, että ne ratkaisut löytyy siellä kansainvälisesti. Ja siinä meillä olisi nyt oikeasti myös paikka ottaa globaalilla tasolla se johtajapaikka, koska kukaan muu ei ole sitten ottanut. Ja siinä on semmoista tyhjää tilaa, mihin oikein hyvin mahtuisi vahva EU-johtajuus. Se tarkoittaa myös satsauksia tutkimukseen niin, että me voidaan rakentaa uudestaan tätä maapalloa semmoisella tavalla, että täällä voi elää myös 10 vuosien päästä ja saada vaikka ruokaa kaikille. Mutta siihen tarvitaan myös tutkimusta, koska meillä ei ole kaikkea sitä osaamista vielä. Ja ihmisoikeudet sen takia, että meillä on nyt valtioita, jotka polkee ihmisoikeuksia myös EUn sisällä. Ja no toki Suomessakin on näitä ongelmia, mutta ihan oikeasti EUlla olisi pakko pystyä puuttumaan näihin ja turvaamaan kansalaisten turvallisuutta ja ihmisoikeuksia täällä EUn sisällä. Ja kiitos. Sitten ottaa myös vahvaa rooli näissä globaalisesti. Mia Haglund, Vasemmistoliitto. Kiitos. Meidän suurin projekti seuraavalla kaudella ja sitäkin seuraavalla kaudella, eli seuraavan 10 vuoden aikana, tulee olemaan tällainen ekologinen jälleenrakennus. Eli me tarvitaan tällainen ilmastohyvinvoinnin ohjelma. USA:ssa sellainen kongressin edustaja kuin Alexandria Ocasio-Cortez on puhunut Green New Dealista, ja me tarvitaan vastaavanlainen suunnitelma myös EUlle ja EUn
alueelle. Ja siinä niin kuin keskiössä on tämä kaksi asiaa. Se on se, että me tarvitaan, että me saadaan päästöt alas, hiilinielut ylös ja sitten rahavirrat pois kaikista fossiilisesta energiasta. Ja samaan aikaan, kun me tehdään tämä, niin me vähennetään eriarvoisuutta ja me käännetään se eriarvoisuuskehitys toiseen suuntaan. Ja mitä tulee tähän rajapolitiikkaan, niin musta on täyttää jotenkin tulevaisuuden denialismia ajatella, että me voidaan vaan laittaa Frontexille, eli näiden ulkorajojen turvaajille niin sanotusti lisää rahaa ja laittaa silmät kiinni siitä, että mitä tapahtuu muualla maailmassa. Kiitos. Maailmanpankki on arvioinut, että vuonna 2050 140 miljoonaa ihmistä joutuu lähtemään. Mä otan tämän, miinustan tämän seuraavasta puheenvuorosta tämän ajan. Niin, että 140 miljoonaa ihmistä joutuu lähteä niiden kodeista. Me ei enää eletä sellaisessa maailmassa, jossa me vaan pidetään huolta turvallisuudesta pienillä alueilla. Meidän on ajateltava turvallisuutta ja ihmisten liikkuvuutta globaalilla tasolla, koska ihmiset tulee joutumaan liikkumaan ja meidän on valmistauduttava siihen. No niin, tseppiä sitten vielä näihin viimeisiin kysymyksiin, koska seuraava kysymys on siis viimeinen ja se tulee olemaan vähän lyhyempi kuin nämä muut, joten... Tästä tuli paljon hyvää Mialta mun mielestä, mutta tämä tulee johonkin toiseen asiaan, mikä on erittäin tärkeä. Se on tämä yhteiskunnan polarisaatio, mitä tällä hetkellä on tapahtumassa. Vuoden 2008 finanssikriisin jälkeen niin moni ihminen on jäänyt yksin. Niin paljon työpaikkoja pienistä kunnista on mennyt pois. Hangossa on suljettu monta tehdasta ja on paljon tällaisia Hangon kaltaisia kuntia Suomessa ja Euroopassa. Ja sitten on paljon tällaisia tilanteita, missä ihmiset ei saa tarpeeksi rahaa, että voi laittaa leipää pöytään. Yhteiskunnassa on paljon kiukkua. Finanssikriisin jälkeen tuli tällainen sosiaalinen kriisi, sen jälkeen tuli tällainen poliittinen kriisi, kun tämä äärioikeisto alkoi tulla hajottavalla politiikalla esiin. Meidän on saatava tämä Euroopan laajuinen muutos nytten, että me saataisiin vasemmistolaisempaa politiikkaa, joka myös panostaisi paljon enemmän tähän ympäristöpolitiikkaan. Meidän on tehtävä kaikkemme sen eteen, että me saadaan nämä kannattajat sieltä perussuomalaisista takaisin tänne vasemmistoon, ja että me saadaan tämä yhteiskunnan eheys. Ei hajoteta tämä yhteiskuntaa, tullaan nyt yhteen. Nyt on se aika, että me tehdään heikkojen kanssa yhteistyötä ja rakennamme parempaa yhteiskuntaa. Rikuestilinen keskustelu. No kyllähän se meillä ylivoimaisesti tärkein ja suuri juttu, mikä tällä EU-parlamenttikaudella on, niin on ilmastonmuutoksen torjunta ja toisaalta myös luonnon monimuotoisuuden heikkenemisen pysäyttäminen. Nyt eduskuntavaaleista puhuttiin ilmastovaaleina. Minusta se oli vähän, no varmasti näin kyllä, mutta näistä vaaleista etenkin pitäisi puhua ilmastovaaleina. Meillä yli puolet kaikesta meidän ympäristö- ja ilmastolainsäädännöstä tulee EU:n kautta. Muun muassa päästökauppa, jonka piirissä on 50% Suomen päästöistä ja melkein saman verran koko EU-alueen päästöistä, niin on täysin EU-päätöksentekovallassa oleva asia. Eli kyllä varmasti tärkeimmät asiat tulee olemaan siellä ilmastonmuutos ja luonnon monimuotoisuuden heikkenemisen pysäyttäminen. Seuraava 5-vuotiskauden kaksi tärkeintä juttua. Kiitos. Otetaan tähän ihan loppuun vielä yksi yleisökysymys. Siellä taisi olla nurkassa. Ole hyvä. Mä oon Hilla-Maria ja mulla olisi sellainen kysymys, että mä vähän googlasin, niin 20 vuoden päästä niin yli puolet, tai noin puolet niin meidän työpaikoista on kadonnut. Niin jos sitä katsoo, niin tätä yleisöä, niin jos kuvittaisit, että puolet näistä nuorista, niin niillä ei olisi tulevaisuudessa työpaikkaa, niin miten te turvaisitte näiden nuorten elämän ja työllistymisen? Eli Hilla-Maria kysyy, että miten turvataan nuorten työllistyminen tulevaisuudessa näin lyhkäisyydessä? Otetaan ihan 30 sekunnin puheenvuorot ja kaikki taisi haluta vastata, joten aloitetaan vaikka tästä Rikusta sitten ja ole hyvä. Lähdekritiikki. Mä sanoisin, että missään tapauksessa puolet meidän työpaikoista ei tule häviämään. Pistetään ne lasit sellaiset päähän jokainen, jossa me katsotaan tulevaisuuteen ja nähdään semmoinen tulevaisuus, jossa meillä on oikeasti työpaikkoja täällä. Meillä on mielenkiintoisia töitä ja lähdetään tekemään yhdessä niiden asioiden eteen hommiin. Et meillä on esimerkiksi just nimenomaan ympäristö- ja ilmastokysymysten ratkaisemisen Suomessa loistavaa osaamista. Täällä on loistavaa koulutusta siihen. Me pystytään tarjoamaan muulle maailmalle ratkaisuja näissä asioissa. Kyllä me saadaan niin kuin siltä puolen töitä. Kiitos. No aina tulee kyllä varmaan olemaan töitä olemassa, mutta meillä nuorilla on sellainen hankala tilanne, että meidän työ on niin projektipainotteista ja sellaista vähän niin kuin, että välillä on töitä ja välillä ei ole töitä, niin tämä sosiaaliturva-uudistus pitää saada aikaiseksi. Me tarvitaan kyllä jonkinlainen perusturva, että se ei ole niin byrokraattista aina tämä, että saako rahaa vai eikö saa rahaa ja milloin saa rahaa.
meidän on taattava ihmisten perusturva siinä, että pääsee ainakin sit projektista toiseen, mutta myös, että olisi hyviä työpaikkoja tarjolla, mistä maksetaan kunnon palkkaa. Meidän ihmisten on alettava vaatia se, että me saadaan tarpeeksi rahaa ja palkkaa. Ja siinä myös tämä niinku AY-liikkeen jäsenyyskin on vähän auttaa, että voidaan ajaa näitä asioita. Mä en usko, että työpaikat ihan noin voimakkaasti vähenee, mutta ne vähenee. Ja ne siirtyy myöskin toisille aloille. Jotkut alat joutuvat lopettamaan just nimenomaan tällaisen jälleenrakennuksen ja ilmastonmuutoksen takia. Niin mä nostaisin tässä ehkä kaksi asiaa. Mä nostaisin perustulon, joka on vastaus myöskin tähän niin kuin työn pirstaloitumiseen, josta tässä edellisessä puheenvuorossa puhuttiin. Eli se, että sä tiedät, että sulla on jonkinlainen turva ja toimeentulo, vaikka sä olisit hetkellisesti työtön, ja sitten lyhyemmät Kiitos. Työpäivät, jotka mahdollistaa työn jakamisen enemmän kuin tänään. Joo, mä oon 40 silloin 20 vuoden päästä ja mäkin haluan olla silloin duunissa. Ja musta tuntuu, että tää on nimenomaan näin, että osa niistä paikoista, työpaikoista, mitä meillä nyt on, niin ne poistuu, me saadaan uusia tilalle, mutta ei ehkä ihan tarpeeksi niin, että jokaiselle olisi semmoista 40 tunnin työviikkoa olemassa. Ja nimenomaan siihen ratkaisuna perustulo ja sitten lyhyemmät työpäivät, niin se jakaantuu kaikille tasaisesti, niin jokaisella on mielenkiintoista duunia ja tarpeeksi rahaa elättääkseen itsensä ja perheensä. Kiitos. Mun mielestä tärkeintä on se, että julkinen sektori ja yksityiset kansalaiset eivät velkaannu liikaa, koska on aika kurjaa sitten 20 vuoden kuluttua vielä maksaa niitä velkoja, jos ei ole kunnon työpaikkoja, josta voi maksaa sitten elinkustannukset ja lainojen lyhennykset ja korot. Eli tämä velkaantuminen on saatava ehdottomasti kuriin. Suomessa syntyvyys on romahtanut. Meillä syntyy yli 10 000 vauvaa vähemmän vuodessa kuin aikaisempina vuosina. Tämä on suuri haaste, ja siihen pitää saada lääkettä, eli syntyvyyttä pitää saada Suomessa lisää. Mä näen, että työmarkkinat on kyllä murroksen edessä. Mä en tiedä, pitääkö paikkansa, että puolet työpaikoista on lähdössä pois, mutta kuitenkin me nähdään, että työ muuttuu. Milloin me tehdään työtä, miten me tehdään työtä. Mä näen, että tässä ratkaisuna voisi olla esimerkiksi yrittäjyyteen kannustaminen. Me voitaisiin levittää tietoa yrittäjyydestä ja myös koulutuksessa kertoa lisää yrittäjyydestä ja panostaa siihen. Vanhoja aloja ehkä katoaa, mutta uusia tulee koko ajan lisää ja ne tulee nimenomaan siitä yrityksistä. Hyvä, että yksi edes mainitsi yritykset, koska ilman yrityksiä meillä ei ole työpaikkoja. Ja on ihan absurdia puhua vaikkapa perustulosta ratkaisuna tai lyhyemmästä työpäivästä, jos meillä ei ole ensin mitään yhteiskunnassa, millä rahoittaa nämä kaikki. Ja sen takia meidän tulee rakentaa yrittäjäystävällistä Suomea ja Eurooppaa ja sellaista mahdollista olla tekemässä. No, silloin kun minä synnyin, niin melkein puolet suomalaisista oli maaseudulla maatöissä. Ja meillähän on ollut jatkuvasti tuotantorakenteen muutosta ja olen mukana semmoisessa ajatusautomakompassissa, joka järjestetään tästä robotisaatiosta, tekoälystä ja digitalisaatiosta seminaaria. Selvitimme tätä kysymystä. Kyllähän tulee olemaan sellainen, että työtehtävät muuttuvat, mutta siis silloin tulee uutta työtä tilalle. Kiitos Esa Erävalo kristillisdemokraateista. Keskustelu jatkuisi vielä, mutta valitettavasti meillä on aika ihan täysin loppu. Me olemme minuutin yliajalla. Joten kiitos ihan todella paljon meille kaikille mahtaville panelisteille. Ja kiitos myös Linnankosken lukio, että me saatiin tulla tänne. Ja kiitos teidän huikeista kysymyksistä. Kiitos.